5, 4, 3, 2, 1. Mennään 5. Nyppy oikee eri. 4. Vasen K kirraa. Eli vasen K kirraa 6. Vasen täys yli 200. Eli vasen täys yli 200. Lyhyt oikee helppo yli. Eli lyhyt oikee helppo yli 150. Oikee eri sumppuun 4. Oikee M alas pidä. 5. Vasen K pyöreä. 5. Oikee M alas pidä. 5. Vasen K pyöreä. 100. Lyhyt oikee M. 6. Vasen täys yli 3. Nyppy keskeltä 100. Oikee helppo miinus lopussa yli ja lyhyt vasen. Eli oikee helppo miinus lopussa yli ja lyhyt vasen 4. Lyhyt oikee eri ja pitkä vasen helppo. Lyhyt oikee eri ja pitkä vasen helppo miinus kirraa nypyltä M. Eli kirraa nypyltä M. Ja lyhyt oikee helppo miinus. 7. Oikee eri ja vasen K pidä. Ja oikee tiukka. 6. Nyppy keskeltä. 4. Pitkä vasen M kirraa älä nypyltä yli. Eli kirraa nypyltä yli. 100. Piru pitkä oikee täys lopussa yli 3. Lyhyt oikee helppo miinus ja vasen M yli. Eli toista. Oikee helppo miinus ja vasen M yli 71. Vasen helppo yli stop. Eli vasen helppo yli stop 6. Oikee K alas. Ja sinne vaan. Ja pitkä vasen helppo mene. 300. Oikee taka. Älä. Eli oikee taka. Älä. Kaksi 50. Nyppy keskeltä 100. Nyppy keskeltä 100. Oikee helppo. Eli nyt menee tosta 100 ja sit oikee helppo menee 150. Vasen täys yli 8. Oikee täys 100. Nyppy keskeltä 5. Nyppy keskeltä 150. Pitkä oikee eri kirraa pyöreä. Eli pitkä oikee eri kirraa pyöreä. 4. Lyhyt vasen M aukee. Eli 4. Lyhyt vasen M aukee. 7. Piru pitkä vasen täys 100. Oikee helppo yli. Eli 100 oikee helppo yli 7. Vasen helppo miinus. Eli 7 vasen helppo miinus mene 100. Sido hyppy oikee helppo. Eli taas se huomio hyppy sido. Hyppy oikee helppo, jatkuu oikee helppo yli. Älä läkänä liian sisään. Ja pitkä vasen helppo. 5. Huomio lyhyt oikee helppo miinus ja vasen K pidä. Tää on se paikka. Eli huomio oikee helppo miinus ja vasen K pidä. 5. Oikee eri alas. 3. Oikee helppo miinus alas ja vasen helppo. 5. Lyhyt oikee täys 200. Nyppy keskeltä. Eli nyppy keskeltä 6. Nyppy oikee täys. Mikä? Nyppy keskeltä 6. Nyppy oikee täys 5. Oikee täys ja nypyltä vasen täys 6. Nyppy keskeltä 5. Nyppy keskeltä 100. Maali 200.